Tässä oli meidän GoPro kiinni, mutta missä se on nyt? Älä minua kato. Kato tätä. Sinun kiinnitys oli. Futbolihan se aluksi. Yllättävän ehjän kuntoinen. Miltä se tuntuu olla sillä ilmassa korkealla? No ei tossa kyllä korkealla oltu. Mut kyllä mä vähän odotin, että ei se varjo aukekaan. Se vesi vaan lähestyy ja mitä näitä tapahtunut. Ja mä olin jo varma, että mä tuun veteen ilman, että kupu lentää. Ja mä olin niinku valmistautunut siihen jo, että kohta tömähtää vesi. Ja sit se 1-2 niin kuului hirmu posaus ja varjo lenti. Mitä luulet, tulee joku muu tekemään tämmösen homman? Enää matalata, vaan ei ikinä. Kukaan ei ennen tehnyt tämmöstä eikä tuu tekemäänkään. Tyhmähän toi on.